Oh my god, yes, english mä okika. Eli shut the fuck. Eli moi kaikille, me kuvataan tällä ilmoitusvideo. Elikkäs me oltiin tekemässä teille yhteen sarjaa, mutta sitten siellä tapahtui niin, että what up, bitch? Että se oli monessa... Hi. Se oli monessa osassa ja sitten by the way, bitch. Mä olen paikka. Eli se oli monessa osassa, joten meidän pitäisi niinku 12 osaa laittaa YouTubeen. Kaikki kestää 32 sekkaa, siinä kestää tunti aina latauksessa, niin ainakin minun tuolla suurehkällä koneella. Niin me ei saata sitä niinku millään. Ja kun mä en voi mun puhelimella kovaa, niin siinä tuli sitten joka 12 osaa, joka kestää 32 sekkaa. Niin. Ja ne 12 osaa on niinku yksi jakso. Niin. Joten sen takia. Niin, jos te haluatte vaikka, että me tehdään joku vastataan kysymyksiin video, niin laittakaa kommentteihin kysymyksiä. Jos te haluatte, että me tehdään nälpässä joku tutusta tehtävä, me voidaan näyttää naamat vasta sitten vaikka esimerkiksi 10 tilaajan spessu tai 20 tilaajan spessu, niin missä me näytetään meidän naamat. Ja meillä on sitten toiset kanavat, että te saatatte jo tunnistaa joku esim. Äänestä, mutta joo. Niin... Niin, näin poispäin. Ja me kuvataan kameralla. Kyllä. Niin, odottakaa hetki. Eli, jos te haluatte joku, että me näytetään niinku, että meidän naamat. Jos ette vielä tiedä, keitä me ollaan, niin näin poispäin, niin sanokaa. Mutta se on vasta joku spessu 20 tilana, 10, 50 tai 30. Ei ihan 50. Tai saattaa se olla senkin. Tai 40. Niin. Kuitenkin niin sanokaa vaikka niitä ja näin poispäin. Just teitä. Yeah, I don't know. Selvästi. Okei, katki, no niin, heippa, kiitos. Jos tilaatte, kiitos. Meillä on nyt vasta. Oi helvetti. Joo, tää on katki, tää. Heippa, kiitos.